Joo, se on X-ratkaisu, ja nyt me palataan taas vähän survival gamesia tänään. Mindplexissä siis, jos kukaan ei vielä tajunnut siis tätä tajua. Mutta tänään me palataan tällaisen tyypin kanssa kuin Marskori, jonka perässä minä olin. Mä en halua nähdä sinua. Mä näin sut jo. Ei, minun pitää paeta sinulta, koska sä olet hippa. En oo. Olet. En oo. No ihan sama. Lähetään lehtiin. Lehtiin. Niin, minä näen sinut. Moi. Joo, mäkin. Moi. Älä yritä ottaa tuota sisempää chestiä, mä otan sitä. No. Mä itse just ajattelin ottaa sen, mutta mä en sano mitään sitä. No, mutta mä sain aseen sieltä itselleni, joten mikä voisi mennä pieleen tässä matchissa? Ai niin, se sama juttu, joku mitä minä... Joku mua käellä. Niin, se on se sama nopo, joka aika usein hyökkää sua kädellä. Mä tunnistan tuskin, niin se on ollut tosi monessa matsissa mukana. Ja tässä on muuten chest, jota kukaan ei tajunnut ottaa. Siellä oli mulle onki. Vesipuisto. Mä menen tänne vesikakaan. Kivimiekka. Joo, mä kuolen tälle tyypille taas täällä. Mä oon täällä seitesjumis, mä en oikein voi ottaa. Tää tyyppi tappoi itse. Se hyppäs täältä alas. Kiva, mä en oikein voi ottaa. Sillä on kultajainen chain ja chestplate. Kulta ja chain ja chestplate. Ei vaan toista, vaan kummatkin. Joo, mä oon sun takana. Haluatko sä sen chainin chestplatein? Joo, voin mä ottaa. Olisiko sulla parempaa asetta? Mulla ei oo mitään muuta kuin tää kivimiekka. Olisiko sulla edes kivikirvestä? Mulla on sulle puumiekka. No mulla on se jo, mutta olisiko sulla kivikirvestä? Ei. Jaa, selvä. No, mennään enchantaa sun kivimiekka sitten. Ei oo levua. Mulla on. No, huosko enchantaa? No en mä tiedä, jos löytyy sit toinen kivimiekka, niin sä sit saat sen, eikä mä sit saan sen enchantatun. Odotas, missä on tyyppi? Missä on tyyppejä? Mä haluan tappaa tyyppejä. Hei, täällä tyyppi. Joo, silloin toi on toi sama, joka rupes hakkaa sua heti spawnilta kädellä. Mennään mun pistämään se. Sillä on niin paljon huonompaa kamaa kuin meillä, että se voittaa meidät silti. No niin, no ei, hyvin voitti kyllä. Eiks voittanutkin? Pidä ennen kauan, mä käyn lumottamaan. Joo, mä sain täältä tällaisen. Haluaisitko kulta chestplatein? Mulla on ne itään chaini. Täällä on täällä. Tuolla on vähän rähinät tuolla yhdessä paikassa. Mennäänkö kohta rähinöimään mukaan? Jep. No mä saan teräys yksi. Ok, täällä on rähinät meneillään. Mennään rähinöihin mukaan. Joo. Tässä on kivimiekkatyyppi, joka on melkein voitti, mut... Selkä. Joo, mä olen ihan liian lovit PvP-täkseni. Joo, kuoli. Kuoliks sä vai se? Ei se. Joo, no nyt mennään enchaamulleks kivimiekka. Joo. Suojaa mua, mä enchaan tässä nopee mun kivimiekan. Joo, mä syön tässä, kun mulla jäi 2 hopta vaan. Noi oli aika OP PvP:ssä. Mulla oli niin tommonen hattu. No oisko sulla bovia? Ei. Mä en muuten vaihan tähän näin. Se haluu sulta ruokaa. No, pitääkö sulle antaa ruokaa? Mä annan sun ainoan kanani sulle. Sä saat multa lisää kanaa, siinä on sulle 3 kanaa lisää. Jipi. Ai, koira, älä. Mulla on 2,5 HP, koira. Miksi sinä noniin, tapahtuu? Nyt. Okei, mennään suplylle, heti kun se julkaistaan. Täällä on muuten tyyppejä, jos haluaisit tietää. Mulla on vähän lovit. No joo, mut nää on aika hyvää kamaa. Joo, mä sain sen vähän... Hyvän ground poundin. Se sai muhun aika hyvät ground poundit. Joo, mä en viitti. Mut sun mun... Tää sun kuorafää käy. No joo, toi on kauhean tommonen tyyppi, että se vaan niinku... Ei tee muuta kuin vaan pakenee ja käyttää ground poundissa aina joka ikisen tyyppi, jonka joo, se näkee. Joo, se on arvostava. Melkein kaikki nykyään on sellaisia, tai sit näkkereitä, tai sit tiimireitä. Tai sit sellaisia, jotka käy urheasti päälle ja häviä meille. Niin. Tai sit sellaisia, jotka käy urheasti päälle ja voittaa meidät. Niin. Tossa mun selityksessä ei kyllä ollut mitään järkeä, koska kaikki tiesi jo ton ennen kuin mä rupesin selittämään. Nam, mä suon. Nam. Okei, se tulee tonne ihan toiselle puolelle. Parkkourataan vaan tästä. Ei.
Joo, se tyyppi on siellä. Mennään toiselta puolelta. Joo, me missataan se. Mennään Spafnin kautta, Spafnin kautta. Ok, tässä on tyyppi. Joo, eiköhän se kuole mennä. Tän nimi on... Tän on nimi, joka nimi on 26 Matt. Sen nimen takia mä aion tappaa sen. Mä en pidä sen nimestä. Missä se supli on? Se on täällä ihan meidän toisella puolella, kun me oltiin. Joo, tää tyyppi aikoo fightata. Ok, se veti muhun aika hyvät kombot, mutta mä taidan kuolla. Ei, en mä kuollutkaan. Mulla on lovit, mulla on lovit. Ja tuo on toi suplidropkamainen tyyppi täällä. Täällä suunnassa. Mä näin täällä tyyppiin. Ja PvP-tystä. Eis vähän aika huilottaa. Täällä on tätä tyyppi, täällä on tyyppi. Missä? Tyyppi. Mä en tiedä. Missä? Mä en tiedä missä oot. Suplidropilla. Se on Ether Chestplate ja sillä on muutenkin paljon huonompaa kamaa kuin mulla. Halusitko tulla auttaa yhtään? Mulla on itseäkin oma tyyppi täällä vastustajana. Ok, täällä on... Tää aikoo bovata ja tää onnistukin siinä kerran. Mä oon täällä suplilla nyt. Joo, mä rektasin tän tyypin. Mä olen sä tässä sun takaras. Joo, mennään tappaa tää, mikä täällä juoksee. Ok, mun pitää aika syödä nopea. Mä menen leikkaa täältä spavnin kautta. Okay. No niin, kerrankin joku matsi, joka onnistuu hyvin. Ei... Tuu auttaa, tuu takas tänne, takas tänne. Laira fullit melkein. Onko? Oh. D-Days hacker. Joo, mä tulin auttaa sua. Tässä on enchantatut housut. Mä haluun ne. Mä... Ota sä vaan ne enchantatut chain housut. Mä eikä rektaa. Tuotko? Mä sain siihen 3 hittiä. Mä pääsin sen, se ok, se sai muhun ihan älyttömän hyvän tuon ground poundin. Meikä rektaa silti, joo, mä tapoin sen. Joo, hyvä. Nyt oikeesti kukaan ei saa päästä mun selkään, mä joo, luuttaan. Joo, mä suojan. Suojaa oikeesti, mä luuttaan tästä nää kavat, koska mä tapoin. Mäkin luuttaan tosta vähän sen. Saisinko mä edes sen kypärän? Tai edes sen timantin. Mä en saanut kypärää. Mulla on sulle tommast housut. Harhoust. Hei, se on harhoust maassa. Sä saat ne käyttää. Eikö mulla itsellekin on jo. Aah. Kumpi käyttäis mieluummin protection näitä? Vai sitä aikoneita? Vähän taita. Kummat on paremmat? Minä tiiin. Mä haluun tän timantin tästä. Selkeetä mä tarviin nää 2 keppiä, niin mä saan ton timanttilapion. Mä haluun timanttilapion, se on väkä. Mulla on 2 keppiä sulla. Ok, laita se tohon chestiin. Missä ne mun kepit on? Tuos. No hei muuten! Me saadaan iron miekka. Saanko? Mulla on 2 ironia. Aa, okei, okei. Olisiko sun... Silloin oli se iron kypärä, mä haluisin sen. Ei silloin ollut iron kypärää, silloin oli vaan kulta. Ootas, missä on crafting table jotain? Lähetään spawnille kattoo, et oisko siellä jotain. Mulla on sit vielä... Ootas vaan nää yks tyyppinä. Mut yritetään ottaa toi toinenkin suplidrop sitten. Joo, milloin se tulee? Se tulee tänne toiselle puolelle meitä. Ei tule. Mut me saadaan kyllä sekin. Eiku nyt se vasta tuli tohon. Se tulee lehti. Joo. Joo, tuleeko se sitten lehtiin? Joo, lehistä on. Ok. Saanko mä ottaa? Mä tiiä. Täällä on vähän vikaa tyyppi. Tos. Se lähtee todennäköisesti. Mikä tyyppi on tuolla? Mennäänkö fightaa vaan? Joo, mennään vaan. Se on vikaani. Ok, no mä ota... Tsekkaa, et se ei tuu tähän suplille. Koska mä avaan suplin. Mä otan täältä kaikki kamat. Tsekkaa vaan, et se ei tuu tähän suplille. Koska mä haluun tän toisenkin suplin. Se on GG, jos me saatais 2 suplia. Ootko hetkonen, pitää vähän vapauttaa inventoristilaa aika. Se on tuossa buffnilla, mä käyn hoitaa. Oota, mä otan tän suplin nopea tästä. Sieltä tuli 2 tairulleeksit. Tosi GG. No mä ei tehä niillä mitään, kun meillä kummallakin on jo. Tapaaks sen tyypin? Se on ihan lovi, kun mä niinku rompontasin sen ja tippu ne portasta alas. Ok. Te ootte täällä? Ei, ette ole täällä. Oletteko te vastapaisella puolella? Mä tiiä. Joo, täällä te olette.
ainakin nytten ole sitä. Aivan lovi. Mä lähden kyllä Bovinille. Joo, sekin todennäköisesti tajuu sieltä kyllä kohta tulla. Mulla on sit Bovian paljon nuolia. Tässä Bovissa on Pauper ykkönen. Joo, se tulee. Mä aistan sen tulemisen. Älä aista, anna mun bovittaa se. Se kiertää tuolta toisesta paikasta. Joo, mä koitan bovittaa. Mä ehkä osun siihen, ehkä en. Mä en päästä sitä laavasta tulemaan. Joo, hyvä laatikko. Joo, se taas kuolla, se ei pääse. Ei se vielä kuollu. Kohta kyllä kuolla, se ei pääse tosta pakoon. Niin. Joo, mä sain bovattua sitä kerran. Joo, se jäi tonne. Ench damage. No niin, näiks sä? Mä tapoin sen mun tällä bovilla. Mitä mulla on kivimiekka, se on sharpi ykkönen. Otanko niin pelkillä miekoilla ilman armoreita? Ok, mut sit me ei käytetä kyllä näitä miekkoja, ne on ihan liian OP:t. No, otetaisko ilman armoreit käsillä? Häh? Otetaisko ilman armoreit käsillä? Nää puumiekka. Ei mulla ole, mulla on kivikirves. Mä voin antaa puumiekka sulle. Mulla on kivikirves, se käy todennäköisesti sullekin. No onko? Ota armorit vaikka pois. Niin joo, se ois aika sellanen. Juu, ja mä laitan ne tänne chestiin. Tapa koirasta myös. Joo, mä laitan nää mun armorit tänne chestiin. Mä laitan myös mun bovin tänne chestiin ja enchantatut kivimiekat. Sit mä en voi cheatata. Koira vielä pois. Mut älä sit säkään käytä sun kittiäs. Joo. Odotas. Noniin. Ei bovia eikä mitään. Ei, mä laitoin ne jo tonne chestiin. N, Y, T, nyt. Sä tulet voittamaan tämän ihan helposti. Hei, kombo! Mat! Monta HP? Puoli HP:ta. Joo. Miten mä en saanut sun hittiä siinä viikalla kohdalla? No, koska sä tapoit mut silloin, kun mulla oli 3 HP jäljellä. No hyvä video tuli ainakin. No niin tuli. Mutta... Mun nimi on X-Lauti, kun me palataan Mypixissä survivalkaamisen ja Marskourin kanssa. Muistakaa painaa sitä tykkäysnappia, muistakaa kommentoida, muistakaa erityisesti tilata kanavani. Ja eikä se sitten vaan olisi niinku moikka!